Heippa! Tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Tuossa vähän aikaa sitten meillä oli Otson kanssa sisäpyöräsessiot kuntosalilla. Sanohan, mikä tänään on homman nimi? Tänään pyöräillään sisään. No silloin sovittiin niiden sessioiden päätteeksi, että seuraavan kerran kokoonnutaan Otson luona. Kuule, seuraavan kerran minä tuun sinne sinun luokse ja mennään sinne sinun kettosalille ja reenataan siellä. Näin me tehdään. Sitten lämmitetään sauna ja sen jälkeen tehdään musiikkia. Niin, kyllä. Kokonaisvaltaista hyvinvointia. Nyt Otso kutsui meikäläisen kylään ja me käydään ensin salilla, sitten saunassa ja sen jälkeen soitetaan. Tässä samalla näiden sessioiden ääressä käydäänpäs läpi hetkisen verran meikäläisen matkaa randonneuriksi. Niin, tämä mun randonneur-pyöräilyharrastukseni historia ei ole varsin pitkä vielä, mutta jos ruvetaan käymään tätä lyhyttä historiaa läpi, on viisasta aloittaa Helsinki Brevetistä vuodelta 2019. – 400 kilometriä, maksimissaan 27 tuntia aikaa, niin kuin asiaan kuuluu. Jännitti pikkusen lähteä tuolle reissulle, mutta kaiken uuden edessä mieli oli avoin tämmöiselle haasteelle. Vuonna 2018, eli noin vuosi ennen ekaa brevettiä, pidin itse itselleni sisäpyöräsessiota ja siinä samalla seikkailin tuolla internetteissä ja ehtin tietoa kaikenlaisista suomalaisista pyöräilytapahtumista, törmäten käsitteisiin randonneur ja brevet. No, mielenkiinto heräsi. Vuoden verran sitten kului siihen, että osallistuin ekalle brevetille, joka oli siis tuo Helsinki 400. Vuosi 2018 oli merkittävä. Osallistuin silloin elämässäni ensimmäistä kertaa yli 200 kilometrin pyöräilytapahtumaan Pirkan lenkille. Hyvässä säässä ja hyvällä porukalla ajettu 200. Ei ollut muuten niin paha suoritus kuin aikaisemmin olin kuvitellut. Oli samana vuonna herännyt jo pieni innostus, että hei, joskus voisin käydä brevettejä ajamassa. Se pieni herännyt innostus sai vahvistusta tällä erittäin positiivisella pyöräilykokemuksella. Toinen merkittävä pyöräilykokemus oli Gran Fondo Kälviä 2018, 12 tunnin pyöräilytapahtuma, jossa starttaa porukkalenkit tasatunnein, taikka sitten voi ajella ihtekseen non-stoppina niin paljon kuin huvittaa, reittinä 9 kilometrin mittainen pätkä, jota ajellaan ees ja taas. Saa käydä toki pitemmälläkin kääntymässä, jos tuntuu, että oli liian lykkäinen se 9 kilometriä siivu. Ja voisi täälläkin ajaa vielä. Niin voi ajaa. Kirkko ympäri ja taas sitten kumpulaulenkki. tasatunne, eli 11 lähtee sitten seuraava lenkki ja voitte muodostaa tuossa matkalla sopivia porukoita vauhdin mukaan ja ajakaa turvallisesti. Ei muuta kuin matkaa. Tällä tavalla starttasi toinen mielenpainunut pyöräilykokemus. Olin siis asettanut itselleni tavoitteeksi ajaa 250 kilometriä 12 tunnissa. Tässä tapahtumassa osallistuin sekä näille porukkalenkeille että ajelin myös ihtekseni. Lähtöpaikalla oli evästä saatavilla koko päivän ajan. Siellä oli tarjolla bannaaneja. Siinä voi olla syy, miksi tänäkin päivänä breveteillä monesti on bannaaneita mukana.
Jälkeenpäin aateltuna aika jäätävä suoritus tuo 250 12 tunnissa, mutta oppein sen, että on aikataulu, jossa on pysyttävä, samaten kuin breveteilläkin. Toisekseen oppein sen, että kannattaisi olla kuivat vaihtovaatteet mukana, koska maaliin tällä 250-sellä mä saavuin aivan jäätävässä kaatosatteessa. Sen jälkeen on aina koittanut muistaa pitää tuolla takaloosterissa vaihtovaatteet mukana. Tällä tavoin oli syttynyt mielenkiinto pitkän matkan pyöräilyä kohtaan. Vuosi myöhemmin ajoin sen 400 ja vuonna 2020 oli omatoimisten brevettien aika. Se on melkein joku vakiohomma näissä brevettikorteissa, että huoltoasemilla annetaan aina väärällä päivämäärällä leima. Nyt on nimittäin 14. päivä kesäkuuta. Jaa, ei ole ehtinyt kääntämään oikeita päivää. Ei, mutta ei näistä koskaan sanomista tullut. Vuosi 2020 sisälsi 3 omatoimista 200 sekä 1 omatoimisen 300. Tämä omatoimi 200 oli se reissu, jolloin Otso ajoi oman brevettidebyyttinsä. Tämä oli Randonneur-elämää parhaimmillaan, kaunissa säässä hyvällä ajoporukalla. No se 300, se oli sitten yksinäistä puurtamista vesisateessa. Toisenlainen kokemus. Se on kauppapysähdys Turingissa paikallaan. Tarkoituksella reitti on piirretty menemään tätäkin kautta. Tai nostaa jonkun suklaapatukan ja vaikka pillimehun. Ihan sama, nyt ei vaan saa energiavaje päästä yllättämään. Kun pikkusen kosteata, kropalla kuluu energiaa siihen, että pysytään lämpimänä. Plus siihen, että siirrytään täältä ehjänä kotiin. Jossain tässä pitäisi kauppa olla. Tuolla, jes. Paikallinen marketti, olethan sinä auki. Tää. Ei se nyt kiinni voi olla. Vai ovi ei vaan ole tällä puolella. Olisikohan tuolla on auto ja nyt näyttää lupaavalta. Kyllä. Se on jotakin haukattavaa. Meno oli märkää tuolla reissulla, mutta onneksi olin käynyt Kälviellä kastumassa pari vuotta aikaisemmin ja ottanut opikseni, että kannattaa varata kuivat vaihtovaatteet mukaan. Se oli yksi tekijä, joka pelasti tämän 300 reissun. Ehkä tässä kohtaa on hyvä pitää pikkunen breikki ja lähteä käymään saunassa. Brevettien ajaminen. Se on mun juttu. Minun tapaani harrastaa pitkän matkan pyöräilyä. Aina kun mahdollista, tietysti osallistun Pirkan pyöräilyynkin. Erityinen paikka sydämessäni on Pirkan yöpyöräilyllä, koska sieltä pyöräilyharrastus oikeastaan lähti liikkeelle vuonna 2010, kun ensimmäisen kerran osallistuin. Nämä kuvat on Pirkan yöpyöräilystä kesältä 2019. Nyt on laserpyssyssä jo täällä. Ja
Silloin kun Gran Fondo Kälviä järjestetään, olen itse todennäköisesti mukana. Vuonna 2019 lähdin ensin perjantaina junalla Helsingistä Kokkolaa kohti majapaikkaan. Nukuin 1 yön ja lauantai-aamuna sitten lähdettiin Kälviää kohti. Pakkaatin tällä tavalla pyörää auton perään. Sitten kun päästiin Kälviälle, niin oli itse pyöräilytapahtuman aika. Tällä kertaa osallistuin enemmän näille porukkalenkeille ilman 250 kilometrin matkatavoitetta. Tällä tavoin saavutaan tapahtuman viralliselle kääntöpaikalle. Saukki oli siellä kameran kanssa vastassa ja otti tämän hienon videopätkän. Tästä Saukille kiitos. Päivän aikana Saukki lenteli droneella ja kuvasi pyöräilijöitä. Itse pääsin myös näihin kuviin. Tästäkin lähtee Saukille kiitos. Tässä päivän mittaan sitten tuli monenlaisia lenkkejä ajeltua. Yksi mielenkiintoinen lenkki oli, kun lähdin hippasille Saukin kanssa velomobiilin perään. Täytyy tästä sanoa, että meikäläisillä oli aika kova ilmanvastus ja toisekseen velomobiilista saatava peesihyöty on olematon. Mä jonkun aikaa tuossa perässä roikuin ja polin niin paljon kuin jaloista lähtee ja sitten totesin, että näillä 2 laitteella vauhdit voi olla jotakin aika eri luokkaa, mutta pääasia, että oli hauskaa. Gran Fondo Kälviä on erittäin rento pyöräilytapahtuma. Lähden kyllä uudestaan seuraavan kerran, kun järjestätte Kälviällä tämän tapahtuman. Erityiset terveiset Kälviän suuntaan. Hyvä ystäväni, on ollut ilo jakaa sulle näitä brevettiaiheisia kokemuksia tästä randonneur-pyöräilyharrastukseni lähihistoriasta. Ennen kaikkeahan on tärkeintä, että pyöräillään. Se on se, millä peruskunto pysyy yllä. Kun valmistaudun breveteille, noudatan semmoista treenifilosofiaa, joka koostuu 3 kohdasta. 1. Aja pyörällä. 2. Aja pyörällä. 3. Aja pyörällä. Ja nyt video on tulossa päätöksensä, joka tarkoittaa sitä, että hyvä ystäväni, minä kiitän sinua, että olet kahtonut tämän videon. Minä toivotan iloa sinun päivääsi ja me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!